No niin, katsottavasti sieltä nyt. Eli nyt on viikonloppu, niin sitten VK Weekend. Eli kaikki verkkokaupan tuotteet miinus 20% koodilla VK Weekend. Ja päälle tullut vielä ilmaiset toimituskulut ja perjantaista sunnuntaihin kestää sitten. Perjantai-sunnuntai. Ja ainoat mitä se ei koske, niin on loop-tuotteita, vekkuliivieheitä ja tarjoustuotteita. Kaikesta muusta se lähtee miinus 20 pinnaa. Siinä on esimerkiksi nyt tuo Mikado Apsara Vertikaali. Suosittelen, jos haluaa esimerkiksi tätä täsmä vertikaali hommaa koettu, mitä minäkin nyt olen vetänyt, niin siinä on 160 senttinen tuo vertikaalivapaa, niin on tosi hyvä. Ja se ei ole hintalaatusuhde on 49 € on ja toimii. Se on Hyrrä-Kelalle tullut sitten. Mutta sieltä kannattaa nyt tutkia kaikkea. Jikipuolta sairoja. 17 sentin saira on tosiaan siihen toiminut hirmu hyvin isolle kuhalle, niin kannattaa sitä testata. Ja ihan kaikkea sieltä löytyy, että mitä kukki tarvii. Löytyy perhot, taimen lusikat, haakiviehet, kikit ja kumikalat, lipat ja lusikat, spintupait, vaaput. Ja taimen lusikat tosiaan nuo vekkuli käsintehyt löytyy ja haavelle löytyy monenmoista sitten. Että spinnerpaitit löytyy. Rapala löytyy ne kaikki uudet X-Rap Scoopi, sillähän minä sain. Sitten tuo Daiwa Pro-Rex Leisi, eli nämä Daiwa Jerkit, niin näitä minä kanssa testoin jossa, että mulla on itse asiassa tämä väri justi. Punainen silmä, tuonne vihreä musta. Tuo väri, niin niitäkin Daiwa Jerkkiä testataan tuossa jossain kohi. Mutta nyt mennään kuhahommilla vielä, että taottaa kun rauta on kuuma, jos me katsotaan, minkä siellä kuhia sieltä vielä saadaan ylös. Mutta ei mulla tämän kummasempi, eli koodilla VK Weekend, minä laitan sinne videon kuvaukseen ja niille jatketaan, ei muuta kuin hyvää viikonloppuja ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.